Mä uskon, että some-sanana se alkaa jo pikkuhiljaa poistumaan ja sosiaalinen media alkaa olemaan osa meidän elämää. Mä uskon just siihen, että pikkuhiljaa ei ole mitään erillistä mediaa, johon mennään tai asiaa, johon siirrytään, vaan se on niin kuin luonnollinen osa sitä kommunikaatiota, se on luonnollinen osa hoitaa asioita. Mä en halua sanoa mitään ikää sen takia, että se on vieläkin tosi vieras asia monelle. Mulla on asiakkaita, jotka käyttää 85-vuotiaana sujuvasti älypuhelinta ja haluaa verkkoneuvotella. Ja sitten taas mulla on myös 30-vuotiaita, jotka ei millään tavalla halua olla tekemisissä älylaitteiden kanssa. Niin mä en sano, että siihen on mitään hyvää tiettyä ikää, mutta mä uskon siihen, että kun se helpottuu ja siitä tulee niin kuin normi, niin sitten se tulee koko ajan nuoremmasta ja nuoremmasta semmoiseksi luonnolliseksi osaksi elämää. Tällä hetkellä mä näen niin, että Twitterissä on esimerkiksi, siellä on tosi paljon ihmisiä, joilla on vaikutusvaltaa, siellä on media, siellä on vaikuttajat. Tällä hetkellä se on keino nostaa itsensä tietyllä tapaa esille. Siellä on mahdollista olla esillä ja saada niin kuin äänensä kuuluvia, mutta mun mielestä mä toivon, että se ei koskaan tule meneen siihen, että pitää tietyllä tapaa toimia ja pitää tietyllä tapaa hoitaa asiat, jotta sä oot merkityksellinen ja että sä pärjäät yhteiskunnassa. Et mä toivon, että säilyy se myös semmonen, että sä voit verkostoitua ihan tavallisessa elämässä ilman, että sä oot niinku siellä verkossa. Henkilökohtaisesti mä en oo saanut mitään muuta kuin hyvää. Mä oon saanut tosi paljon tsemppiä, mä oon saanut tosi paljon kannustusta ja semmoista, miten mä käytän paljon sanaa rakkautta, että mä oon saanut pelkkää hyvää. On kuullut siitä, että siellä toki on niinku mahdollista se, että sitä käytetään sua vastaan, mutta mä en ole siihen törmännyt ja mä uskon, että se on pitkälti myös omasta asenteesta. Että mä en ole kanssakäymisissä semmoisten ihmisten kanssa, jotka haluaa mulle pahaa jollakin tavalla, niin siihen pystyy itse vaikuttamaan kuitenkin. Mä toivon, että mä saisin tästä osan mun työtä. Tällä hetkellä tämä on pelkästään mun omaksi iloksi. Ja mä tosiaan toivon, että tää tuntuu tosi omalta ja tää tuntuu semmoiselta, että tää on huomattu, koska mun työnantaja mainitaan siellä profiilissa, niin se on huomattu. Ja vaikka mä en tee sitä työnantajan nimiin, mä oon tosi ylpeä mun työnantajasta, niin mä toivoisin, että se olisi semmoinen, että mä saisin niinku jalostettua sen mun osaksi mun tehtävän kuvaa.